Hyvät kaverit, tänään meillä oli komea kilpailu ja keli oli ihan mainio just tätä varten. Ei tullut vettä edes. Ja kilpailu meni hienosti. Kiitos nyt Jannelle ja Ilarille, että saatiin tulla tuohon teidän kenttään ja teillä oli vaunu semmonen ihan tiedettävä. Jotain osia putos, mutta se oli Jannen puolella. Ei, siinä on jotain omaa tarvinnut. Mutta siinä oli kaikki olosuhteet hyvät, kaikki meni hienosti. Et ei ollut ongelmia missään periaatteessa. Että kuviot oli hyvät tuohon kenttään. Jotain kuvioita tuotti tietysti jotain vaikeuksia siinä, mutta niinhän se aina on. Että ei se saa olla liian helppoa. Et kyllä me nähtiin, että ne oli kaikki ajettava. Ilman virheitä, periaatteessa. Niin, ja tää oli hyvä harjoitus nyt PM varten niille, kun lähtee sinne. Ja siinä ne kolme seisoo, mitä on sinne lähössä nyt tänä vuonna. Plus Anne vai sitten, mikä tulee sitten sinne naisten sarjaan ajamaan, kun on tulossa PM. Et harmi vaan, että Saija ei päässyt sinne tulemaan. Oot päässyt ajamaan, jos oot vaan ollut mahdollisuus. Mutta ensi vuonna. Sitten on taas. Ensi vuonna taivas putoo niska, niin. Peruttu. Ja tämän jälkeen nyt niin aloitetaan toi palkintojen jako. Ja ollaan ihan kohteliaita. Otetaan ensimmäiseksi nyt naiset, kun meillä on kaksi naista mukana tässä. Ja molemmat pääsivät jopa maaliin tälläkin. Ei jäänyt kentällä. Ensimmäisenä Anne-Mai Viiberi. Irti! Irti! Se vapisi oikein. Ja toisena oli sitten Saija Laine. Ja Maija niin. Ai jassalla. Ei pitää mennä riviin sitten tohon. No onneksi on. Irti! Riviin tohon kuva ja sitten saa ottaa teistä kuva. Mihin? Missä? Tuolla? En mä tiedä, mihin mennä. Johonkin tonne noin aurinko. Onneks olkoon! Siinä missä aurinko paistaa tohon. Silmään. Että joutuu pitämään silmät auki. Et niin kuin ajassakin joutuu pitämään silmät auki. Joo, mielellään. Tän jälkeen otetaan nuorten sarjan voittaja Tomi Mustonen. No, mä tuun hakemaan sen, Tomi ei oo paikalla. Ette, sä oot Tomi. Ei oo Tomi, ei oo paikalla. Mä oon se äiti. No, onneks olkoon. Mutta onneks olkoon. Irti! Kiitos, sitä huomenna. Kiitos, huomenna. Mitä sä edes tarvitsis? Se tekee paljon hausvalliina. No jos on ehkäisyvälineitä, ottaa niitä. Tai raamattu. Mä päätin näin. Kyllä päätin. Tämä on miesten sarja. Se tappaa mut. Ja siinä voittaja oli Eelis Gusman. Siinä. Irti! Ei se mitään. Toisena Ilari Lepola. Hyvä Ilari!
sitruja. Kolmas, Janne Kallio. Neljäs oli Toni Vestalun. Meni kotiin. Mitä voi ottaa Tonilla jotain jotenkaan? Minkälainen halaus sit tulee? Ari Strandman. Sama vika. Ei saanut lupaa tulla. Ottaako Ilari vai Janne? Ilari voi ottaa. Jos näet Arjen sitten jossain vaiheessa. Kuudes, Eero Mustonen. Timi sitten. Se on otetaan me ja annetaan sille, kun se hän tulee sinne Ruotsiin. Joo. Siitä ota jotain lasta. Onneksi olkoon. Mä en tiedä. Sitten tässä oli joku semmonen hyvä puhaltajakin tänään. Ei! Mä aloitin noin. Täytyy ottaa sekin, että saa valita yhden palkinnon. Se mikä puhalt enintään keiloja. Kuka se oli sitten? Pelle vai kukahan sitä? Tuolla Ralfinenkin katsoi sen, mä tiedän. No sitten molemmat tänne. Kuka? Ralfi ja Pelle. Ne puhalsi niin paljon, kun ne osui keilaan, niin joka tulee ja valittaa. Missä Ralfin sitten? Että onks niillä joku, professiopalkka? On, totta kai. Pellekin puhas kato ennen, kun mä olin edes lähelläkään keilaan. Nyt vähän näistäkin saa palkin. Irti! Mä luulen, että mulle vaan puhallettiin, koska mä en nähnyt mihinkään, mitä on suoraan. No, saattaa kuulua. Niin.
Ai, mitä epäilen? Siinä on jotain monta kertaa väittää, että pääsit sen ohi. Kaitsu joutuu siinä niin kauan seisomaan paikalle, niin sinä tullaan hakemaan tämän viimeinen. Mä Kaitsu! Hän on puhunut niin kauan täällä. Kiitos. Ja kaikki on. On.